Mitä me täällä ylhäällä teemme? Vie minut takaisin! Eipäs hosuta, herraseni. Minulla on paljon näytettävää. Etkö voisin näyttää niitä valokuvista tai diatkin kävisi? Hyvä yritys, mutta sinä tulet nyt näkemään monia asioita, joista selviää kuinka kurja tyyppi sinä oikeastaan olet. Et sinä ole saituri tai kitupiikki tai mitään sellaista, et vain katso nenääsi pidemmälle. Perillä ollaan. Ebenezer? Ebenezer? Älä pelleile, ei meillä ole koko yötä aikaa. Onko tuo vieläkin tuossa? Tänne minä rakennan pääsiäismaani. Niin kuulemma. Menehän nyt. Mikä sinun nimesi muuten on? Olen Toivo. Hei, auttakaa minua. Minut kidnappasi tuo kärpänen. Miksei hän vastaa minulle? Koska sinä et ole täällä. Hei, tuolla on mummo. Mummo, sinä olet elossa. Mitä sinä täällä teet? Hän ei kuule sinua. Heippa, mummo! Kuinka sinä niinku jakselet? Kun sinä et oikeasti ole täällä. Tämä on menneisyyttä. Menneisyyttä? Tuo on kyllä isoäitini. Mutta kuka tuo hupsun näköinen poika on? Se olet sinä. Kuuntele nyt minua. Eka pääsiäismunakorini. Tuon minä muistan. Hei, se on tyhjä. Niin, ja niin oli myös hauta. Kuuntelehan nyt pappia, se on tärkeää. Mut kun täällä ei oo mitään. Voi katso, katso! Ei edes pastillii. Joulu. Joulu? Niin, siitähän kaikki alkoi. Ja siksi meillä on pääsiäinenkin. Katsos, kun hei, silloin kaveri, sitten... Hei, ostat sä pääsiäismunan? Paju, kuuntele mummiasi. Hän yrittää vain auttaa sinua. Ei hän kuuntele ketään. Niin, huomasin. No niin, mennäänpäs nyt sitten. En vieläkään ymmärrä tota joulujuttua. Se lasimaalaus oli kyllä kaunis. Sääli, että aiot hajottaa sen. Joo. Pääsenkö nyt kotiin? Kiva. Mitä? Nyt meni jotain pieleen. Minua on kaksi. Rauhoitu. Tämä on vielä menneisyyttä. Vuosi sitten. Muistatko, mitä tapahtui? Voi mummu. Kanat ovat laiskistuneet sen jälkeen, kun sinä... Mutta minulla on konsti. Simo, kiitos kun tulit. Mikä tuo on? Se on uusi keksintöni. Pääsiäiskuvaintaja. Kuinka se toimii? Käännetään vipua ja katsellaan hupia. Hauskan kuulonen rytmi. Joten te tarvitsette keksiä. Monipä niin, Simo, kun olis pikku pulma. Pulma? Pulma? Pulma. Joo, ja on mulla pulmanani kanat. Kanat? Tiput? Tiput. Tiput. No miksi et sitten kutsunut sä eläinlääkäriä? Eikä tiedä tivuista mä mitä? Tivuist? Tivuist. Mä en tiedä tivuista siis mitä. No juuri siksi sinut tänne kutsuinkin, koska tuotannon on pyörittävä tauotta. Mutta oikeat kannat lepoakin tarvitsee. Se ei käy. Minkä sille voi? Sä siihen varmaan ratkaisun nyt keksit. Keksin? No keksit. Koneellistusta. Tehollistusta. No keksiminen onnistuu. Mitä tarvitsen on liukohihnakanat. Kanat? Kanat. Mekaaniset kanat koko tuotantolaitokseen. Tivut. Jo ymmärsit. No mitenkäs munat? Munat? Kanat. Munat. Munat mitä niin? Eihän peltikana osaa munia. Muovia. Muovia. Muovia niin, ja värejä on ihan joka maku. Muovi. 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 Niin, jos on mekaaniset kanat sekä munat muoviset, sepä juhlista pääsiäisen. Pääsiäisen? Niin, pääsiäisen. Hei, hetkinen. Ei muovimunilla voi pääsiäistä juhlistaa. Mitä tarkoitin on... Ei tule kuuloonkaan. Olette käsittänyt väärin. Mitä sanoit? Ei pääsiäinen tarkoita muovimunia ja pupuja ja krääsää. Mutta eikö pääsiäisen pitäisi olla kestävä juhla? No totta kai.
Ja eikö muovi olekin kestävää? No on, mutta... Mikä tässä siis on ongelma? No se on se, kun... Keksiminen hauskaa on. Niin kuin mitä? Että keksiminen hauskaa on. Muovi. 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 Kanoja. Tivuja. Kanoja. Munimaa vuorottaa. Kanoja. Kanoja. Tivuja. Kanoja. Kanoja. Tivuja. Koneelliset kanat. Tivuja. Mitä? Maksoitko edes kanat hänelle? Annoin hänelle kausikortin pääsiäismaahan ja alennusta lahjakaupassa. No olipa anteliasta. Oliko? Ulos täältä. Mekaniset kanat.